朝やみ僕らは歩き慣れてきた日々まとうた夢は安泰な暮らしたが刺激分すぎ上にダラダラ照らすは闇僕らの歩き慣れていた道はどこだ時はたまにシャッターが曇りに包まれただ炎があったつしるべの方へ思い出そうは優しいメロディー太陽はないんだぞないんだぞよそれもまたいいなど笑ってみる輝けばいつかは光も絶え僕らは命の日が消えるその日まで歩いていく音が出るか Rauta pikäkse! Tossi Terveys vaan kaikille! Se on Tapias Noro 7 tässä taas ja tällä kertaa me pelaamme tällaista hassua hauskaa peliä kuin Minecraft. Tällä kertaa pelaamme jälleen kerran Wanderin Forestissa. Ja meidän olisi tarkoitus tällä videolla aloittaa ensimmäinen jakso Wanderin Forest kausi kolmosesta. No, tässä me näemme, kun mä matkaan mun määränpäähän, joka tulee olemaan hyvin mielenkiintoinen, sanotaanko näin. Teeman voi jo nähdä tästä, jos te katsotte. Kyseessä on viidakkoteema, mutta ei sen enempää. Lyhyesti sanottuna, mä haluan kertoa teille tarinan, miten mä sain mahdollisuuden muuttaa asumaan viidakkoon. Ennen tätä, mä oon tehnyt aika paljon asioita ennen sitä, eli mä aloitin jotain 2-3 viikkoa myöhemmin, mitä toiset ojat aloittaneet, koska mun piti saada lupaa ensin muuttaa sinne, ja jotta mä saisin luvan, mun pitäisi hakata Wooden Mansion muutaman tyypin kanssa, joka tulee episode Zeroon osissa. Eli jos te haluatte nähdä, mitä lopussa tapahtuu, katsokaa vihoviimeiset osat, kun ne saapuvat. En tiedä, milloin ne tulee, mutta ne on tulossa pikkuhiljaa. Mutta sitä ennen. Katsotaanpas, mitäs tämä jakso tuleekaan tuomaan tullessaan, kun pääsemme lopulta perille. Mut joo, mun piti osallistua siihen juttuun, jotta minä pääsisin muuttaa asumaan niin viidakkoon. Mutta tää viidakko on erikoisempi tapaus. Mä oon tässä nyt matkalla sinne alueelle seuraten Lumikan näyttämää tietä, kun hän kertoo mulle koordinaatit, mikä koordinaatti se oli, missä minun määränpääni tulee olemaan. Ja matkan varrella me nähdään aika paljon kivoja pikkuisia tummia tammipuita ja me ollaan nyt merellä ja vieressä on vasemmalla Lumikan oma pieni kesämökki ja Koffin, hänen isosiskonsa, oma beissi merenrannalla. Ja me ollaan aika lähellä meidän tulevaa määränpäätämme. Sanotaan näin, että parista sadasta blokista eteenpäin, niin meidän pitäisi päästä perille. Tässä vaiheessa me suunnistettiin vähän aikaa miettiä, missä tämä base on. Eikä näyttänyt löytyvän yhtään mistään sitä, mutta pienen pyörimisen jälkeen, kuten me tässä nyt nähdään, niin mä aloin lähtemään suunnistaa siihen suuntaan, kun me löydettiin se, missä navat alkoivat plussaantua ja vähentyä. Eli siihen paikkaan, seuraten koordinaatteja, me alettiin pääsemään jyvälle, minne meidän pitää mennä, mutta se on vähän työlästä, kuten näkyy. Itse asiassa me ei taita vielä edes suunnata, me vaan pompitaan huvikseen, kun meillä on tylsää. Mutta noin, nyt me lähdetään uimaan sinne meidän määräpäätämme päin. Ja jotta tämä kausi aukeaisi hyvin, niin meillä tosiaan on tarkoitus toteuttaa meidän unelmamme rakentaa iso puutalo, joka tulee koristamaan tätä Wanderin Forestia. Mutta mikä meidän matkamme on sinne? Mitä me tehdään ennen kuin me saamme sen valmiiksi? Ja saammeko me sen valmiiksi?
No, ensimmäisessä jaksossa näemme, miten paljon olemme saavuttaneet, kun uusi kausi ja uusi osa meidän Minecraft-seikkailusta alkaa täällä Wanderin Forestissa, kausi kolmosessa. Ja noin, nyt me ollaan perillä. Tässä on meidän kotisaari, ja no, miten me päästään rakentamaan sitä, millainen tästä tulee, tai päästään rakentamaan, eli millainen tästä tulee, mitä tässä tulee muuttumaan, ota selvää katsomalla jaksot. Terveys vaan kaikille. Tapios Noro 7 täällä taas Wanderin Forest Season parissa. Jakso ykköstä pitäisi lähteä niin meillä tekemään, niin kuin ollaan jo todettu, että me ollaan nyt taas aloitettu uusi season Wanderin Forestissa. Jos ette ole nähneet näitä ensimmäisempiä jaksoja, niin Minecraft Wanderin Forest Season 3 Episode Zero -osista, niin käykähän katsomassa ne näytä lisää kohdista. Niitä tulee kyllä tässä niinku välillä, ja riippuen teidän niinku aktiivisuudesta tai halusta nähdä niitä lisää, niitä tulee toki vähän nopeamminkin. Mutta siihen asti minä yritän tasaisin väliajoin sekä perusjaksoja että myös niitä lisäosia tuoda tähän kanavalle. Periaatteessa jo kun nyt kuvaan tätä, niin varmaan on saanut 2 osaa siitä jo tehtyä, mutta aika näyttää. Niin. Viimeksi me päästiin tosiaan saarelle. Me vähän rakennettiin meidän kämppää ja huomattiin sitten myöhemmin, että meillä ei ole sitä rekordausputtonia. Tai putton oli kaikki kunnossa, mutta meidän mikrofoni ei ollut päällä, joten taas tuli tällaista 80%. Niin kuin koko video oli pelkkään sitä. Ja mikä meidän tavoite sitten on tossa, niin on se, että me muutetaan meidän kämppä sellaiseksi jättiläismäiseksi puuksi, jonka on tarkoitus sitten tarjota meille mahdollisesti rakennustilaa rakennella erilaisia juttuja, niin kuin vaikka kirjasto, tämä Enchanted Table riippuen siitä, että jos ei löydetä täältä mitään, tai sitten kirjasto, tai ihan mitä tahansa. Ja sitten, jos olette katsonut niin kuin videokuvaa, niin mä oon näyttänyt, että mä oon löytänyt myös tollasen saaren. Tollasen. Niin mä aiotaan rakentaa siihen kylään jonain päivänä. Mutta siihen asti, kun me ollaan täällä, kaikki on vielä kesken. Eli tää meidän kämppä on kesken, me ei kosketa siihen. Me jätetään se jollekin toiselle kerralla. Hetki, mitä? Pystyykö me Gravelleriin laittaa kasvaa näitä? What the... No okei, en tota tiennyt. No, eipä siinä. Antaapa niiden kasvaa, katsotaan miten käy. Fakta on, että mä en usko, että ne kasvaa, mutta annetaan niin olla siinä, annetaan niin olla, katsotaan mitä tapahtuu. Mutta ennen kuin mennään jatkamaan alas, niin laitetaanpa tästä vielä pari tällaista puublokkia. Niinku tälleen näin, pam pam, pam pam, pam pam, pam pam pam. Ja se on siinä. Sitten hypätään näin au. Ja... Tämä puu on aika iso, mutta matka on vielä huipullekin asti. Ja meidän tavoitteena on saada tästä mahdollisimman iso puu, että meillä on myös mahdollisimman paljon enemmän tilaa rakennella kivoja juttuja. Ja yritämme saada tämän mahdollisimman realistisen näköiseksi puuksi vielä kaiken lisäksi. Saa nähdä, tuleeko siitä mitään, koska loppujen lopuksi aika helposti itselläkin tulee tehtyä sellaisia suunnitteluvirheitä, että... Saatan poiketa ideasta aika radikaalisti ja kusta itteni siinä samalla, mutta hei, aina pitää koettaa asioita. Ei sitä tiedä, mitä tapahtuu, jos ei kokeileikin. Ja pelkää virheitä, vai mitä? Eikä tässä tapauksessa voi tehdä mitään muita virheitä kuin tämän kaltaisia. Se siitä kokeile. Pitääpä käydä hakemassa tuo kohta. Niin, nyt meillä on nämä, joten palataanpa takaisin.
Alun perinhän mä en suunnitellut tosiaankaan muuttavani asuvaan pienelle saarelle, mutta kun mä näin, että siellä on sellainen lumikaruudusta ja lumika oli silleen, että tässä on se viidakko, mihin sä lähdet asumaan, niin sittenhän minä otin sen ehkä vähän liiankin vakavissa ja päätin sitten, että no niin, tehdäänpä tähän sitten oikeasti kämppä, jos kerran hän on sitä mieltä, että tämä on nyt se mun viidakko. Ja mä oon silleen, no, tämä on sitten se mun viidakko, eipä siinä muuta kuin sitten kaivelemaan. Ja tässäpä sitä nyt ollaan kaivelemassa itsellemme suoraa tietä alas. Lush cave taas. Mielenkiintoista. Mutta samaan aikaan täällä myös kuuluu zombien ääntä. Saa nähdä mitä täältä paljastuu sitten, kun lähdetään tutkimaan tätä aluetta pikkasen paremmin. Oh, me aletaan nyt vasta päästä siihen pisteeseen, että pääsemme kohta tekemään sitä niin sanokaapa nyt. Sitä, että alamme lähestyä miinuspuolta, kun me oltiin justiinsa ykköskohdassa. Voi jumaleissa. Tämä näyttää vaan jatkuvaa tämä juttu täällä. Välttorilta on vaan yksi iso osa samaa laskeivia tämä aine tässä, mutta varmuuden vuoksi me tehdään tähänkin vielä uusi kerros. Ihan vaan siksi, koska sillä tavalla me nähdään myöhemmin, että voidaanko me lähteä tutkimaan tätä. Ja jos se on eriä laskeiviä, niin sitten me päästään katsomaan, että mitä sillä on tarjota, mitä edellisellä laskeivillä ei ollut. Mutta näin meidän kesken on hyvin todennäköistä, että se on yksi iso sama laskeivi. Ja toi on vaan yksi samanlainen niin kuin tällainen niin klei siitä. Noin, nyt me ollaan miinuspuolella, joten eiköhän jatketa matkua. Joo, tämä idea laskeivistä, tai tästä tyylistä, miten mä haluan tehdä tänne, oli vähän vaarallinen. Mut joo, mulla on ollut sellainen sairaus, kun iritti mun silmässä ollut jo jonkun aikaa, ja on edelleenkin, mutta se on voiton puolella, niin se on pitänyt mut kiireisenä. Ja sitten mä olen ollut aika paljon justiinsa niin tekemässä nytten töitä. Eli mä oon alkanut elämääni niin kuin monet perusihmiset, eli harrastaa jotakin tai tekee ihan töitä ansaitakseen rahaa ja tuodakseen leipää pöytään. Niin sellaista minä oon puuhastellut tässä, että olen jäänyt vähän puitteille, tai ei puitteille vaan tarkoitan, olen vähän niin kuin, mitä? Mitä? Olen eläköitynyt niin kuin näistä videoiden tekemisestä ja olen pohtinut sitä, että pystynkö jotenkin tasapainottamaan tämän niin kuin mun intoni tehdä videoita, jos mulle tulee välillä näitä mokia mikrofonin kanssa tai pystynkö minä jotenkin tasapainottamaan harrastukset ja videopelit, että työnteon, että levon silleen, että se ei ole pelkkää työtä joka päivä. En ihan heti usko, että se on mahdollista, mutta nyt kun tää on alussa tämä niinku Minecraft-pelailu, että me ei olla tapettu Ender Dragonia, niin mä pyrin siihen, että joka päivä mä kuitenkin kuvaan tästä videoita. Mutta esimerkiksi TF on ollut haaveena palauttaa takaisin, niin mä en tiedä oikeastaan, mitä mä lähtisin kuvaamaan. Enkä mä tiedä, että milloin tää videokaan tulleepi, mutta sitten kun tää tulee, niin mitä te luulette, että jos mä tekisin TF:stä taas videoita, voisiko teitä kiinnostaa se? Kertokaa mulle siitä sitten kommenteissa, jos eksytte tähän katsomaan tätä videota ja sanokaa mielipiteenne asiasta, että miten, onko jotain keinoja löytää tasapainoa tällaiseen työnteon ja YouTubettamisen kaltaiseen elämään tai mitään sellaista. Otan ilolla vastaan neuvoja. Mitä? Robert. Kimppis. Ja jotta mä oon voinut parantua tähän kuntoon, mitä mä oon nytten, niin minun tyttöystävä Lumika on niin laittanut mulle silmätippoja voidetta jo viimeisimmät 2 kuukautta. Vahtinut siitä, että minä oikeasti otan ne säännöllisin väliajoin. Ja vaikka välillä on ollutkin niitä, että se on vaihellut, niin suurimmalta osin niin me ollaan pysytty siinä järjestyksessä tai laaditussa aikataulussa, jonka lääkäri on sanonut niihin ohjeisiin. Et
tää pelaaminen on nyt mahdollista, kiitos Lumikan ja lääkärin. Se oli panda. Vai sanoitko mitä vittua mun selityksellä? Loppujen lopuksi käykin ilmi, että kameliaa toi pandan ääntelyt ollaan tehty samaksi, että se ollaan helpotettu näitä tyyppejä, jotka ovat tehneet tätä Minecraftia. Kun ei olla jaksettu tehdä pandoille ja kameleille ihan omaa ääntä, vaan on pitänyt laittaa sama. Mut joo. Meillä on ollut tässä vähän niin kuin niin ollut niin kaikenlaista elämässä ja tasapaino on ollut vähän niin kuin niin ja inspiraatio on ollut hukassa jo jonkun aikaa, mutta jos minä nyt innostun tästä niin kuin tekemään Minecraftista tällaisen sarjan, jota nyt tulee YouTubeen jatkuvalla syötöllä ja jaksan lähteä editoimaan vanhoja videoita, joita on kuvattu sekä pleikkarilla että tietokoneella, että myös kuvaamaan jossain vaiheessa toisiakin, niin katsotaan, mitä siitä syntyy, mutta minäpä menen ottamaan lääkki. Marevan. Esimerkki siitä tasapainoisesta elämästä. Periaatteessa minä voin siinä lähteä jopa soololla tutkimaan löyväkävää laskeimesta yhtään mitään kivaa tulevaisuudessa. Miksi haataan vaan? Ja sitten täällä kuuluu aika paljon näiden möpöjen ääniä, niin mä mietin sitten, että onkohan täällä mahdollisesti jossain niinku niiden spawneri tai sitten joku tällainen kolo, jossa on älyttömästi zombeja ja spidereita. Mitäköhän mä taisin kuulla? Haluatko sä vakavan vastauksen vai vitsikkö? Ei. Hei, kato! Mä olen overall. Karsivaan. Puoli tuntia myöhemmin. Tästä tulee mieleen Wanderin Forestin ensimmäiset jaksot, joita mä kuvasin, koska mä olin just tällaisessa Lutscaveissa ja sit... Tai no, Lutscaveissa. Sori, että mä sanon last. Se on helpoint. Niin, Lutscaveissa. Ja hei, kato! Täällä on noita kukkia, mitkä sä menetit silloin. Niitä on kaksi. Yeah. Jos sä haluat, niin sä voit tulla tänne ottamaan niitä. Mutta tää on taas niitä pieniä laskeipejä, että täällä ei ole niinku mitään muuta kuin pelkkiä kasveja ja hohtomarjoja ja sitten niin puitten alkuja ilmeisesti, jotka eivät kasva täällä. Ihan kyllä. Täällä on 1, 2, 3. Hei, kun täällä onkin vettä! Yeah! Tännekin voi tulla niitä sitten pikkukavereita. Apua. No mitä ne pikkukaverit on, niin on näitä meidän niin ystäviämme akselotteja. Sanonko nimeä oikein? Akselot. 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 Niinkö se on? Ja. Akselot. Ja. No on kyllä typerästi lausuttava nimi, akselot. Ei millään pahalla, koska akselot kuulostaa paljon paremmalta ja järkevältä. Ja niin mä oon puutellut niitä oikeesti tosi kauan. Olen varmaan ollut tosi hönö tämä ajan. Olenko ollut tosi hyvä? No, dysyönä. Mitä? Dysyönä. Olenko mä dysyönä? No. Olenko mä hyvä? No. Saatko sä mua hyvä? No. Miksi sä sanot mua hyvä? Et sä tykkää musta? Et sä tykkää musta? No, älä sano noin, niin epäinkin kysyvästi, Voi tulla jopa paha mieltä. No, älä tuu paha. Älä tunnu pahalta vaan. No ei se ole pahalta. No kyllä saa olla kun tyyppiä. Vakavaa kysymyksiä silleen. Mä luulin, että sä tykkäät musta. Kato mua. Mä luulin, että sä tykkäät musta. Ja mun masentuneista silmistä. Ja silleen.
en ole jaksanut vielä. No, onneksi ei mendikirjoja ole lopu kauhean vaikea järjestää niille kyläläisille, mitä sinulla on siellä. Se kylä muuten tällä hetkellä on muuttunut tosi paljon tyypit siitä, mitä se oli silloin, kun me viimeksi käytiin siellä. Että se kylä, missä Luminka nyt asustelee, mitä hän on päivittänyt, on tosi hienon näköinen. Meidän voitaisiin käydä jonain päivänä kuulkaa kattavassa se, koska meidän pitää käydä hakemassa meidän tavaroita. Ja millä mä nauraan se, että Luminka laittoi niin spawneri saa kohdalle justiinsa tuon hämähäkinpään kirjaimellisesti siihen yläpuolelle, että tietää ainakin, että mikä spawneri tai exp-farmi toi on. Ja kun sanoin spawneri, niin tarkoitan exp-farmin yläpuolelle sille, mistä kohti pitää se hakata näitä hämähäkkejä. Tuli mun ensimmäinen ensäkki, mutta... Aha. Onneksi olkoon. Yeah. Mä ite muuten suunnittelin sitä, että jossain vaiheessa joko Ender Dragon taistelun jälkeen tai sitten ennen sitä, niin meillä olisi tavoitteena yrittää niin rakentaa kylää niin kuin siihen pienelle saarelle niin kuin niin, käyttämällä hiekkaa. Koska ne aavikkokylät, mitä me ollaan nähty, niin on jotain sellaista, minkä minäkin haluan sitä välillä, kun ne puukylät, vaikka niitä on hauska rakentaa, niin olisi kiva vaihteeksi niin rakentaa jonkinlainen toisenlainen kylä. Ja samalla mua inspiroi se, että millainen kylä sulla on, niin mä haluan sitten niinku samaa tyyliä vähän niinku käyttää siinä. Joo. Joten me todennäköisesti tullaan pyytämään Lumikkaa tulevaisuudessa auttamaan meitä. Lumikkaa. Lusikkaa pyydetään auttamaan meitä. Lusikka tulee YouTubeen ensi vuonna, niin pitäkää ilmoitukset päällä Lumikan kanavalla siitä, että milloin se tapahtuu. Pidi hän announcemaa sen. Announce. Announcaa sen Announce. Niinku. Hä? Announce. Announcaa sen. Yritän puhua sen suomeksi, että se kuulostaa järkevältä. Ei se ilman nyt sitä sanota englanniksi. Tässä pelkästään. Announcaa sen. Eikö se vieläkään oikein? Sanoppa naun. Naun. Saa. Saa. Annaussaa. Annaussaa sen. No. Tulee kutsu. Olen. Lutskeifi announced. No sanotaan näin, että en puhu kauhean enlalti suomea, okei? Okay. Eli niin postaa siitä ilmoituksen, milloin se kanava on YouTubessa katsottavana kaikille sitten tossa todennäköisesti ensi vuonna, niin pitäkää ilmoitukset päällä hänen kanavallaan, niin saatte tiedon siitä heti, kun se tulee. Parempi tullakin, koska muutama hauko lähtelikä. Ne jot. En ole. se on sun uusi Minecraft-pelikanava. Mutta en ole mitään sun. Musiikka. Mutta kun reitti. En mä kuseta, kun sehän olisi ihan hyvä idea. Kaikki tykkäis. Sitten sanotaan, no mä en. Ei. Pitääkö mennä vielä lähestymiseen? Oi! Ei! Please, auta! Mä yritän. Tyypit, helppä! Apua! Mulla on tuo sänky. Vittu! No, juokse! No kun mä yritän, mutta kun mä pystyn juosta, jos se kattoo mormaak. Kato se tuolta! Mä en... Aika pelottua. Oi jamala! Oi vittu, siellä zombikin! Oi ei! Mun kämppä! Mun kaikki! Ei! Oi Jesus! Kuinka paistaa tuot? No, liian pahasti. Mistä mä sain expaa? Jumalauta. Oi. Mä menetin mun sännyn. Mulla ei oo sänkyä enää. Oi kamala. Niinku mä olin silleen, että mennäänpäkin iloisin mielin silleen ja täällä on yö ja mä oon silleen äkkiä nukkumaan ja sitten eka asia on niinku niin
Skeleton, sitten Creeper, vai oliko se Creeper ensin? Minä menin niin panikki, että minä en muista enää. Saatana. Mä menetin mun toisen chestin ja mun sännyn. Oh my god. Aivan uskomatonta. Huis. Mä no näin on kyllä alasin. Ah, se on. Mitä sä menetit? Sori, mä mietin jotain ihan muuta. Lyhyesti sanottuna se, mitä mä menetin, niin oli käytännössä se, että mä pystyin niin kuin niin elämään täällä. Turvallisin mielin ajatellen, että minulla olisi sänky ennen mennä nukkumaan, jos paudi paikka. Sulla on sänky tuohon. Joo. Mä puhelun etuus. Tämä on kauheita, tyypit. Tämä on niin kauheita. En oo... Tämä on niinku easy difficulty. Easy. Mm-hmm. Mut mua ahistaa silti. Mä en huua paniikista, mutta kyllä minä olin vähän silleen, että... Minun taloon räjäyttivät saatana. Mun chesti. Mun sänky. Mun pitää vielä hakkaamaan niitä taas ja ne tuhos tätä puuta! Käytännössä ne tuhos mun kodin! Mä jäin jaupuksi. Jee. Jee. Sori, että se on isolla kirjoitettu, mutta... Se on tos. Mut mun mielestä niinku jei kuvastaa sitä mun reaktiota, mikä sun saavutuksesta tekee mulle. Se tuo sellaisen illon. Silleen, jee! Mä aion tehdä timanttia tästä päästä sellaiset, että pystyy hengittämään veden alla hyvin. Tällä ei pysty hengittämään, mutta silleen niin saa pitempään olla siellä. Se auttaa, kun mä haluan niitä close gridejä. No. Sanotaan näin, että niin kuulostaa suunnitelmalta. No. Ja sanoppa mulle, mitä nämä close grid. Aivan niin joo, kyllä, kun mä kuvin, että joku Klouskini tai tällainen, niin joku toinen olento. Squid. Niin, Squado. Se oli Squado. Mä saan Respiration 3 seuraavaksi nyt. Squado. Aika siisti. Aika siisti. Eli please näytä mulle sitä paitsi mä just sain traumaattisen experienssin. Mun sänky tuhoutu. Mun chesti tuhoutu. Mä saatoin menettää mun tavaroita siinä, joita minä en enää muista, mitä mulla oli. Jos mä palaan katsomaan Episode Zeroa, mä näen, mitä mä menetin. Oi voi. Voi pujat. Voi pujat! Se oli kyllä sellainen experience, että en suosittele lapset koettamaan ikinä. Mä en edes aavistanut, että nyt tohon yösaan. Ensi kerralla... Tää opetti. Mä tein 2 sänkyä. Toinen sänky on ulkopuolella, toinen on siellä sisäpuolella. Mä menen netteriin takas, niin mä voin ottaa. No joo, okei. Nyt mä todellakin menen tekemään 2 sänkyä. Herranen aika. Niinku tää käytössä opetti sen, että niinku niin... Teidän... Ei... Ei, sitä me ei opittu, sitä ei tapahdu, se ei ole se, mitä minä olin sanomassa, eikä aio ikinä sanottu, on kauheeta. Joo, tolla on oma merkityksensä, jota mä en ala tässä selittämään, mutta se oli tällainen niin kuin niin, juttu, joka nauratti, että kauhistutti tässä, kun se tapahtui ei-kuvauksen aikana. Anyway, mene tekemään se, mitä sun täytyy, minä menen sillä välin niin kuin niin hakkimaan lampaita, lampaavilla. Me tehdään, kuulkaa, tästä suoraan sellainen, että me tehdään siitä tästä ekasta jaksosta sellainen, että eka jakso päättyy nyt tähän, ja me jatketaan kaivauksilla ja muilla sitten, kun me päästään pois täältä lampaiden hakkaamisesta. Eli kiitos, kun katsoitte, toivottavasti nautitte, ja käykää tsekkaavassa Wanderin Forestin aiemmat kauet ja jaksot. Ja käykää toki tsekkaavassa nää Lumikan teoksen ja Lumivartin, eli Lumin kanava, näytä lisää kohdasta kanssa. Heillä on tosi hyvää kontenttia siellä. Joten eipä siinä. Nähdään.
We'll go home back home. It's the time.